Oletko tullut studioon? Saa tulla studioon. Semmosta. Oot sä nyt niinku tyytyväinen? Vittu on tyytyväinen. Ei vittu. Arvaa mikä hattu mulla on. No nyt jos pitäisi arvata, niin olisiko joku Harry Potter-fani hattu? Ei, vittu tää vituttaa. Okei, tarina toiseen kertaan. Mut poliisi puhui mulle tosi rumasti kerran, kun mulla oli tää hattu päässä. Joku ihmehiihtäjä, olisiko ollut termi, jolla alkoi keskustella? Muistaakseni hän sanavalintansa oli, että vitun Harry Potter lähtee nyt vittuun. No joo. Harry Potter lähti nyt vittuun. Joo. Mutta noidista puhutaan tänään muutenkin, ettei se nyt sinänsä ohi mennyt. Ei mennyt. Elikkä mikä on päivän elokuva? Tänään Kinematografia Satanikaissa me katsoimme elokuvan The Witch. A New England Folk Tale. Kyllä. Eli siis Robert Eggersin 2015 ohjaama käsikirjoittama. No sä sanot mestariteos, katsotaan mitä mä sanon myöhemmin. What's that like to live deliciously? Let us pray. Damn your Black Phillip. This Friday, The Witch returns to theaters. The film critics call so fucked up, Do you see now? Satan would see it twice. Silence! Now you can too. Discover it for yourself or see it again. But don't miss the movie Rolling Stone calls the horror film of the year. The Witch returns to theaters everywhere this Friday. Mutta siis tää on Eggersin ensimmäinen ohjaustyö ja projekti sai alkunsa siitä, että siis kaveri on ollut lavastajana duunissa ja halunnut elokuvaohjaajaksi pitkään, mutta koki omat duuninsa sen verran esoteerisiksi ja omituisiksi ja vaikeiksi, että ajatteli, että ensiohjaajalle ei anneta budjettia tai tuotantoryhmää niiden tekemiseen, joten kirjoitti tämmöisen hyvin maanläheisen, lähestyttävän romanttisen komedian käsittelee noitia. Ei, kyseessä ei ole romanttinen komedia. Luinko mä ihan väärin tätä? Joo. Et elää puhu paskaa. Me otetaan tämän mestariteoksen käsittely nimittäin vakavasti. Kyllä. Tämä on mestariteos. Nämä leikkaukset, mitä meillä on, raamit, lavasteet, kaikki näyttää niin vitun hyvältä. Et siis pieni kästi, vähän näyttelijöitä ja koko elokuva tuntuu ihan vitun upealta goottilaiselta maalaukselta. Niin kuin American Gothic, mutta enemmän kipua. Mutta ennen kuin mennään noihin teknisiin aspekteihin, mistä tämä leffa kertoo? Tämä leffa kertoo uudisraivaaja-termi, joka saattaa olla latautunut. Englannista lähteneitä kiihkouskovaisia, jotain puritaanin, niin kuin, Joku sekti mahdollisesti. joo, puritaaniprotestantti, joita oli paljon. Siis ihmisiähän pakeni uskonnollisista syistä ja tämä perhe on yksi niistä. Ja leffa alkaa sillä, että kaupunginjohto ja tuomarit ja väki on silleen, että hei, te olette vähän vitu perseestä. Te otatte noin uskoasiat silleen niin kuin vittu te olette rasittavaa seuraa. Herra olisi hyvä, että pakkaa tavaransa ja perheensä ja painuu vittuun. Niin, että todetaanko se niin kuin liian uskovaisiksi näihin niin kuin puritaanipiireihin vai Sitä implikoidaan. sitä ei niin kuin tarkkaan avata, mutta Ei, mutta he ottavat uskon. Tämä perhe, siis kun leffa käsittelee perheen kohtaloa Pohjois-Amerikan metsissä. uuden Englannin alueella, eli
todennäköisesti jossain nykyisen mainen hujakoilla varmaan, mistä muun muassa Stephen King on kotoisin. Noin niin kuin maantieteellisesti itse asiassa ulkoisesti alue muistuttaa hyvin paljon pohjoisessa suurin piirtein samalla kääntöpiirillä olevaa Suomea. Kyllä. Mutta tämä siis sijoittuu ihan tarkalleen ottaen vuoteen 1630. Sitä ei leffassa mainita, mutta tämä siis kertoo ensimmäisestä noitavaino-hysteriasta, mikä tuolla tapahtui. Eli kuuluisammat... Kiinnostava huomio. Okei, nyt sitten me tullaan poukkoilemaan tämän aikana, koska minä olen nörtti. Ja 1630 ihan tarkalleen. On about se aika, kuin viimeiset noitavaino-setit tapahtui Pohjoismaissa, Suomessa ja Ruotsissa. Ja sen jälkeen se Euroopasta niin kuin jengi totesi, että tämä noitien polttaminen ja uskonnollinen fanatismi ja tästä ei pitemmän päälle ole semmoinen. Jos niin kuin tapetaan veronmaksajia, niin se on, niin kuin, se on niin kuin loppupeleissä huonoksi. Mutta eurooppalaisten noitavainojen viimeinen kipinä lensi Jenkkilään näiden uudisraivaajien myötä, jotka oli uskonnollisia fanaatikkoja, ja sitten meillä on Saalemit ja muut. Lähdettiin uskonvainoja pakoon uudelle mantereelle, vaan no joo. Koko paska uusiksi. Kyllä. Ja tähän liittyy yksi kirja, johon palataan varmaan myöhemmin, mutta kyseessä siis Noita-Vasara. Se on kirjoitettu 1400-luvulla. Joo, saattaa. Siis se oli hyvin varhainen. Käsitys noituudesta oli pystynyt syntymään jo, että se on ollut 1400-lukua. Se olisi hirveän helppo tarkistaa tuosta kirjasta, joka on tossa, mutta mä kasasin kaikki tavarat sen päälle, että se näyttää hyvältä kamerassa. Mutta palataan siihen ja vainoihin myöhemmin, mutta siis Jenkkien näistä noita vainoistahan kuuluisin on Salem. Ja se on vasta siis... Ellei Donald Trumpia lasketa. Mutta Salemin noita vainot on onko se 10 vuosia myöhemmin? Se on aika paljon myöhemmin kuitenkin. Joo, kyllä. Jos en nyt ihan väärin muista, niin olisiko 60 vuotta ehkä mahdollisesti tämän jälkeen. Joo, Jenkkilän noitavainojen ja noitaperinteen asiantuntija mä en ole niin paljon. Se on aihe, joka minua kiinnostaisi. Jos teillä on siihen liittyvä kirja, niin minä otan mielelläni lukuun. Tuossa on mulla muistiinpanossa 62 vuotta ennen Salemin noita rovioita. Joo. Eli, ja siis sehän on siis, Salemin noita roviothan on siis semmoinen populaarikulttuurissa elävä pidetään, ja siellä telotettiinko siellä 10 ehkä, jos sitäkään. Kyllä. No siis totta kai kiduttamalla kuoli ihmisiä, ihmiset eli pelossa menetti toimeentulonsa ja elinkeinonsa ja maineensa ja näin, mutta ei niin puhuta sadoista ihmisistä. Joo, kun verrokkina sitten just Euroopan noitavainot, jossa jengiä lakossa. Tai vaikka sitten ihan tänä päivänäkin vielä esimerkiksi jossain Afrikan osioissa käytävät noita roviovainot, hommelit, joita valitettavasti vieläkin toteutetaan. Tiedätkö, miksi näitä on? Syitä on varmasti, mutta kerro toki. Yllätyt varmasti, jos kerron, että kristityillä on asiassa. Nimittäin, kato, kun lähetystyö on semmoinen kova juttu. Varsinkin, jos valkoinen mies pääsee näyttelemään pelastajaa tällaisissa niin kuin mestoissa. Ja he ovat olleet uudesti syntyneitä amerikkalaisia kristittyjä, joilla on ollut tietty käsitys muun muassa homoseksuaalisuudesta, Raamatun kirjaimellisesti ottamisesta ja älä anna noitavaimon elää. Ja kun nämä, menisin sanoa, neuroottiset, evankeliset, kiihkouskovaiset on alkanut heittää ihan vitusti fyffeä muun muassa paikallishallintoon, niin sitten meillä on lakiin kirjataan sellaisia asioita, että tässä puistossa on homous ja noituus kielletty. Kiitos Jeesus. Siis, mutta eikö se kuitenkin loppupeleissä, jos ne noidat saadaan siinä ohessa niin karsittua, niin on niin hyvä. Mutta leffa käsittelee kuitenkin siis perhettä. Ja perheessä on
5 lasta. Isä, äiti, tarinan 5 lasta. alkaessa. Koira nimeltä. Lintukoira, jonka nimi on Linnustaja, eli Fowler. Meillä on tää lintukoira, miksi me nimettäisiin sen? No, linnustaja. Jep. Mutta tähän siis premissinä sitten, jos ette ole aiempia jaksoja katsonut, niin mehän siis spoilataan kaikki. Aivan, kyllä. Nyt sitten on tämäkin varoitus annettu. Mutta siis käytännössä tarina alkaa siitä, että perhe lähtee, ostrasoi itsensä yhteiskunnasta. Mm-hmm. Ja lähes välittömästi mennään metsään konkreettisesti. Kyllä. Ja kuvainnollisesti sillä perheen vauvan syö noidat. Tai siis, Ai se meni niin kuin saman tien, niin, joo. tai niin kuin uhraa. Vauva varastetaan ja siitä tehdään noita liuosta. Okei, eli perhe muuttaa mettään. Ne on sille, että tässä on vitun hyvä mesta, tähän tulee cornfield, mikä se on, maissipelto, ja tähän tulee tönö. Ja ollaan täällä yksin ja vähän on tiukkaa, mutta me ollaan yhdessä ja kaikki on hyvin ja tässä tää lähtee. Ja Jumala jos suo, niin kaikki menee hyvin. Kyllä, ja me häntä Täysi kaikessa luotto. olemme. Ja sitten tulee noita, nappaa perheen vauvan, tappaa ja murskaa sen, tekee siitä noita voidetta, näyttää runkkaavan sillä, ja sitten se lentää taivaalle täysikuun loisteessa. Ja tää on Ja siis... sit on semmonen hetken pimeä leikkaus, kun jengi on katsonut sille, mitä vittua? Ja tää on siis narratiiviselta rakenteeltaan erikoinen ratkaisu. Et yleensä tämän tyyppisessä elokuvassa piiloteltaisiin pitkälle sitä niin kuin todellista, että onko tapahtunut, eikö ole tapahtunut, onko yliluonnollista. Tässä niin kuin heti kättelyssä tapetaan vauva. Kyllä. Ja niin kuin absoluuttisesti noidan tekemänä ja sen näytetään lentävän. Et siinä ei niin kuin jää mitään kysymysmerkkiä siitä, että koska sitä ei todista kukaan näistä hahmoistakaan, vaan se on vaan katsoja. Eli se on niin kuin se yliluonnollisen olemassaolo alleviivataan välittömästi. Kyllä. Tämä on. Ja sen jälkeen sit se leffa käsittelee Joo, kymmenillä eri tavoilla sitä perheen kärsimystä moneltakin kantilta. Kyllä. Ja siis loppuleffan ajan on näyttelijöitä se perhe, joka oli nyt 4 lasta, isä ja äiti ja kotieläimet. Koira on yksi ensimmäisiä hahmoja, jotka kuolee. Se suolistetaan sinne. Joo, vitun metsään. ja siis perheenjäseniä tietysti nämä ihanat eläinhahmot siellä tontilla. Palataan niihin myöhemmin. Mutta niin, siis tää on yliluonnollinen kauhuelokuva, jossa kuitenkin tavallaan jätetään sit kerronnassa sijaa myös tulkinnalle siitä, että osa näistä tapahtumista ehkä johtuu kuitenkin esimerkiksi tämän isän osaamattomuudesta tai mahdollisesti syntisyydestä. Okei. Tässä on niin kuin hirvittävä määrä elementtejä ja kerroksia, mitä purkaa. Käydään läpi nämä hahmot, jos sopii. Toki. Okei. Meillä on Faija. Ja Faija on upea, seksikäs, noin 2-metrinen kundi, joka on niin Ralph Inesonin näyttelemä. näin, ja jonka replatse ääntää silleen fucking sin. Ja ei liene sattumaa, että ulkomuodoltaan Jeesus. Hyvin. Pitkä tukka parta ja on kohtaus, jossa se hakkaa puita siis käärittynä valkoiseen Joo, käärinliinaan. liinaan, jolloin muskelit paistaa läpi. Et se on hyvin tyypillinen ristillä roikkuva Jeesus-hahmo. Onko tää Jeesus-kaapu by design? No, arvaakko. Ja se on se tarinan kiltti idiootti ehkä jossain määrin. Joo, mä melkein sanoisin, että tämän niin Faijan hahmon tragedia on se, että se on mies, jonka pitäisi niin pystyä. Aikana, jolloin niin käytännössä kaikki valta, mutta kaikki luotto on myös ollut Joo, et siihen niin nyt hahmoon. Nyt asioita tapahtuu tai me kuollaan nälkään. Perheen pään tehtäviä päätöksiä Kyllä. aikalaistyylisesti. Ja vittu se ei osaa mitään. Joo, siis se on ihan niin kuin absoluuttinen käsi. Se kaikki mitä se tekee päin persettä, mutta on yksi asia,
jota aina tarvii tehdä ja jossa se on tosi hyvä. Se on klapien pilkkominen. Ja se on, suomalainen tietää, että se klapien pilkkominen on terapiaprosessi. Ja se on se ainoa terapiaprosessi, mitä täällä keskellä noita metsän persettä on saatavilla. Et siinä suhteessa on helppo samaistua. Kyllä. Mutta se isä on ehkä tässä yksi niistä isoimmista uhreista hahmona. Että se omilla toimillaan saattaa koko perheen vaaraan ja itse asiassa tuhoon lopulta, mutta se ei missään vaiheessa ole aktiivinen pahan toimija, toisin kuin monet muut hahmot. Se ei ole, siis isä ei ole pahantahtoinen, se on kundi, joka on vitun syvällä suossa. Siis se vetää käsipohjaa syvässä päässä niin kuin just pinnalla pysyen, kunnes sitten ei enää pysy pinnallakaan. Joo, kunnes pakka leviää käsiin ja sitten vaan asiat tapahtuu ja sitten mikään ei ole enää hänen hallinnassaan. Tästä on esitetty joitain tulkintoja myös, missä näiden muiden hahmojen kohtalo olisi sit kuitenkin sen isän käsissä kuolla. Että olisi tämmöinen niin suomalaisille valitettavan tyypillinen perhesurma niin kuin analogia. Joo, siis mutta mä en näe, siis se ei, mun mielestä tämä tarina ei ole ollenkaan niin kuin sitä. Se voi olla sinne suuntaan vähän ampua niin kuin raketteja, mutta ne ei niin kuin räjähdä maalissa. Mutta muut hahmot sitten, siinä on periaatteessa... No, kenen kanssa on naimisissa? Vaimonsa kanssa. Joo, eli Will on tämä isä ja sitten on tämä Catherine, joka on tämmöinen long-suffering aikalaisnainen. Hän kärsii. Koko elämä on kärsimystä ja se on niinku ollut tiedossa todennäköisesti lapsuudesta saakka, että on tie, jolla kellään ei ole ikinä hauskaa ja kaikki tulee aina olla kärsimystä ja koko elämän tehtävä on saattaa maailmaan lisää lapsia. Ei lihan himosta, vaan Herra, tuodakseni palvelijan sinulle tähän maailmaan. Ja nyt se on Kate Dickie vissiin sen näyttelijän nimi, mutta hän on tämmöinen hyvin ilmeikäs, usein just tämmöisiä hahmorooleja tekevä. On, muun muassa siis Game of Thronesissa. Ja siis tämän kärsivän naisen roolin vetää niin nerokkaasti purkiin. Siinä missä taas toinen, Ralph Ineson, niin faijana on omansa, niin jokainen kohtaus, missä tämä äiti on, niin sen niin kuin, katkeruus, on, ja siis mutta samalla se niin kuin paranoia, sekavuus, niin kuin kaikki tämmöinen välittyy niin tosi pienillä eleillä ja tosi hyvin. On. Ja siis kun ihminen vääntelee naamaa, niin tulee tietynlaisia ryppyjä. Ja sitten kun valaistus on niin kuin niillä vitun kynttilöillä, niin nämä on niin kuin, joo, ja siis sehän on sen ilmeet on aivan toismaallisia ja niin kuin ne saa niin kuin... Joo, ja siis sehän tuohon niin sivumainintana koko leffan luukkihan on mitä on, koska tämä on pyritty mahdollisimman paljon luonnonvalolle kuvaamaan. Tätä ei ole studiossa kuvattu kuin joitain pick-up-otoksia, mutta muuten luonnonvalaistus ja kohteessa ja tosissaan kynttiläsijoittelu just tekee sitä, että siinä on muutama kohtaus, jossa puhutaan siellä takan ääressä tai tulipesän ääressä. Tai siinä mökissä, jossa on yksi huone. Yksi huone ja josta puolet on keittiö ja puolet on sänkyä ja... Jotenkin niitä lapsia tulee kuitenkin. Mutta äidin rooli on enemmän tässä leffassa olla ehkä se passiivinen kärsijä. Et se ei ole niinku aktiivinen toimija kuin vasta ihan lopun kohtauksissa, mutta muuten se on enemmän niinku muiden hahmojen johdateltavissa. Ja itse asiassa voisi puhua, että se on tämän leffan se uskonnon uhri. Että se on kans niinku... Epätoivo johtuu osin siitä, että tiedostaa muun muassa sen, että hän on jossain määrin menettänyt uskonsa sen jälkeen, kun se vauva on kuollut. Mikä on siis tekee hahmosta niin huomattavan uskottavan ja niin kuin varmasti tämän tyyppisiä ihmiskohtaloita on aikalaisissa ollut. Jos sun rooli on näytellä lapsen kuolemaa prosessoivaa niin kuin uskonnon kahlitsemaa naista, niin siinä on niin vitun paljon niitä kerroksia ja näyttelijäsuoritus on niin timanttia se, kun tämä nainen puhuu, niin se vittu tulee sitä asiaa. Näyttelijä, jonka voin kuvitella hyvin hahmona niin kuin vaikka Stephen King-trooppeihin, missä on aina se kiihkouskovainen yleensä naishahmo, joka uhkaa koko muun yhteisön hyvinvointia. Ja tämä on myös hyvin kiukkunen nainen. Hänellä on auktoriteettia lapsiinsa ja hän sitä käyttää. Vanhin lapsi ja leffan päähenkilö, eikö?
Joo. Thomasin. Joo, siis tämä on Anya Taylor-Joyn ensimmäinen kreditoitu rooli. Eli tämän lisäksi oli joku pari roolia jossain pienproduktioissa tai telkkarissa vissiin, mutta tämä on periaatteessa ensirooli. Nyt tosissaan tuossa leffa-aikanakin mainitsin, että tällä hetkellä, jos menet teatteriin ja katsot elokuvan, niin todennäköisyys sille, että siinä on joko Pedro Pascal tai Anya Taylor-Joy on aika korkea. Hyvällä tsäkällä molemmat. On, ja tällä niin biseksuaalinen täytyy sanoa, että on niin kuin, mä en näe mitään ongelmaa. Systeemi toimii täydellisesti. Mutta Mut siis on mitkä tässä älyttömät silmät. Joo, ja se on semmoinen, että on erikoinen kasvoiltaan, ja se on näyttelijä, joka on kääntänyt sen eduksi. Et mä tiedän, että on aika avoimesti puhunut siitä, että on myös kiusaamista ollut paljon, mutta on kasvot, jotka vangitsee. On poikkeuksellisen kaunis. Ja tässä oli vielä aika nuori, sitten on totta kai varttunut, mutta ensimmäiseksi rooliksi siis valmista kauraa, siis ihan siis älyttömän kova. Ja tosissaan näyttelee perheen esikoista, Thomasin nimistä lopputeini-ikäistä tyttöä. Teini-ikäistä tyttöä, ihan mauton. Mutta on siis, puberteetti on jo pitkällä. Niin, eli aikuistuva nainen. Yksi merkittävistä tarinaelementeistä on se, että äiti toteaa, että on naiseksi muuttunut, ensiveri on tullut, jota sitten symbolisesti käsitellään parinkin otteeseen. Mutta ja sanallisesti käsitellään uskonnollisiin termein muun muassa vitun huora. Jep, eli tässä on sivujuonteena on se, että äiti ei hyväksy tytärtään, koska on huomannut, että perheen toinen lapsi, eli tämä Caleb-poika, on hänen teini-ikänsä alkanut heräämään ja hän on huomannut siskonsa avut niin sanotusti. Eli siinä on tämmöinen kiusallinen... Tosi kiusallinen, ja koska tämä on kauhuleffa ja tämän genre niin kuin on about sosiaalinen kauhu, koska me asetutaan kiusallisiin, inhottaviin tilanteisiin, jotka ratkaistaan väärin ja on vaan niin kuin kaikkea. Ja yksi elementti on tämmöinen, no me aloitetaan leffa vauvan murhalla ja sitten käsitellään vähän niin kuin insestisiä teemoja ja alaikäisen heräävää seksuaalisuutta ja... Niin, siinä on niin kuin helpolla ei päästä missään välissä. Mä rakastun tätä leffaa, tää on upea. Mutta Anan rooli on siis, se on päähenkilö. Et siinä missä periaatteessa isä on ehkä enemmän ruudulla, niin Anya Taylor-Joy on se, jonka hahmo kokee sen kasvutarinan. Joo. Eli häntä seurataan hamaan loppuun saakka, joka on sitten... Kyllä se sieltä tulee. Ja muita perheenjäseniä sitten on se periaatteessa niin kuin sekundaarinen enemmän niin kuin hahmo motivaattori, eli tämä Caleb-veli. Nuorempi veli. Joka on... 10-12. Näyttelijä vetää roolin hyvin, mutta se hahmo on enemmän juonielementti kuin oikea hahmo. Eli vähän aika varhaisessa vaiheessa päätyy noidan viettelemäksi ja sitä myöten sitten... Okei, leffassa asioita tapahtuu ja Caleb eksyy metsään ja hän kantaa sitä niiden kivääristä vitun isoa tussaria. Eli piilukkokivääri. Joo, just se. Pyssy. Ja sitten tulee yö ja metsä alkaa käymään niin kuin vähän vitu ahdistavaksi ja Caleb rukoilee siellä, että Herra, vaikka kulkisin pimeässä laaksossa, niin vähän vittu kuumottaa tässä, ei mitään. Ja sitten se tulee sille noidan mökille. Ja siellä on samaan punaiseen viittaan pukeutunut nainen, joka on välittömästi niin kuin seksuaalinen. Joo, siis erottinen lataus on niin kuin välitön. Joo, siis se tulee ovesta ja on silleen, että oi, viittani peitti tarpeettomasti tissejäni. Maalatut huulet. Maalatut huulet. Katso, minulla on täällä nilkka ja pohjetta. Ja sitten, ja miten se kohtaa Calebin. Caleb on tässä vaiheessa aivan paskat housussa ja tärisee pelosta. Ja sitten tulee tää noita silleen, että ei kun kato nyt pannaan. Ja sitten kun ne pussaa, tulee semmoinen noidan käsi. Noidan käsi. Ja se on niinku selvä, että nyt mentiin. Ja sitten Caleb on vaan poissa. Joo. Ja tää on toinen lapsi,
joka katoo leffassa. Ja tää on se niinku, joka matemaattisen järjen mukaan on silleen, että perheen turva. Että Thomasin nyt on ihan paska muija. About näin niinku. Niin, ja se on siis tyttö. Sun se on tyttäres- esikoinen sun ja esikoinen tyttö, se on on tyttö. pettymys jo pelkästään sukupuolensa takia todennäköisesti Kyllä, aivan tähän täysin. aikaan. Mutta onneksi meillä on toi poika. Ja siis siihen pyssyyn palatakseni, niin sehän siis ei ole sattumaa, että isä käyttää pyssyä ja sekin laukeaa naamalle. Ja sen jälkeen poika lähtee metsälle ja löytää sieltä noidan, että olisiko jonkinlainen ehkä penisvertaus. Meinaatko, että tämä pitkä tuhoase Jotenkin. olisi kenties salattu fallossymboli? Voisiko olla? Kiehtovaa. Mutta isiruuti oli märkä. Palataan siihen myöhemmin. Mutta Caleb on siis poissa ja nyt me leikataan siihen, että mitä mun perhe tekee. Thomasin on paikalla, siellä on mutsi on paikalla vähän vitun kiukkusena, faija on paikalla vähän vitun kiukkusena ja huolissaan. Ja sit siellä on Siellä on nämä 2 viimeistä lasta. viimeiset hahmot, eli kaksoset. Kaksoset. Kaksossisarukset. Vittu! Mitkä niiden nimet oli? Maissipeltolapset. Mercy ja... No, tytön nimi oli Mercy. Joo. Mutta siis alusta saakka on selvää, että näillä kaksosilla ei ole kaikki hyvin. Eli totta kai siis kaksosiin liittyy itsessään jo latausta vielä tänä päivänäkin. Joo. Mutta he on mahdollisesti ihan alusta saakka jotenkin liitossa pimeyden voimien kanssa. Ja ehkä mahdollisesti jopa saatanan kanssa suoraan. Eli he keskustelevat tälle tontilla elevälle Black Phillip-nimisellä Isolle mustalle vuohelle, jonka he sitten ihan avoimesti kertoo, että on saatana. Kyllä. Kaksoset nyt on ollut ihan saatanan kätyreitä niin kuin alusta saakka. Joo. Että saman tien kun silmät on auennut, niin siellä on Beelzebub vilahdellut. Kyllä. Ja siis miten lapset kertoo tämän? Okei, nämä 2 vitun creepy lasta tässä meidän kauhuleffassa kulkee käsi kädessä ja pomppii tämän mustan vuohen perässä ja laulelee lastenlauluja, jossa kerrotaan, että Black Phillip on meidän Jumala, Hail Satan! Vitun demonin lapset. Kruunupäinen pässi, olemme sinun palvelijoitasi. Joo. Uhrataan lasten veri perkeleelle. Joka on siis täysin normaalia noin 4-vuotiaat. Ja siis ne on vaan niinku, ne menee siellä taustalla ja ne ei käyttäydy ja ne on vitu ärsyttäviä lapsia. Ne on siis niinku sellainen niinku jännä non-entiteetti niin sanotusti, että vaikka se on niinku täysin ilmiselvää, että siellä ei ole kaikki hyvin, niin silti tämä äiti esim. Syyttää jokaisessa käänteessä sitä esikoista tyttöä. Kyllä. Vaikka siinä on vittu vieressä suurin piirtein niin kuin jotain saatanan rituaalia suorittavat kammokaksoset, niin silti se esikoinen on koko ajan. Että se niinku... Siinä on paljon purtavaa, mutta ne 2 pientä muksua vetää sen rooli ihan tajuttoman hyvin. Kyllä. Ne on periaatteessa, vähän niin kuin Caleb, niin ne on enemmän juonielementtejä. Ne on sellainen ekspositiodumppi. Kyllä, niin kuin loppupeleissä. Ja ne tuo sitä fiilistä ja sitä creepyä tunnelmaa. Ne on tarinankerronnasta hyvät tasapainottajat. Ne kohtaukset, jossa muuten olisi ehkä vaan kuivakkoa draamaa, niin nämä 2 täysin häiriintynyttä kersa tuo sitä niin kuin esiin, että hei, että muistakaa, että tässä voi tapahtua vielä jotain. Ja tosissaan niiden kohtalohan jää täysin auki. Eli ne mahdollisesti, siis noita vie ne mennessään. Joo. Mutta se, että päätyykö ne pataan vai Kyöpelivuorelle lentäen, niin jää niin kuin kysymysmerkiksi. Ehkä. Elokuva ei kerro tätä tarkasti, mutta me tiedetään, mitä noidat on tässä leffassa jo tehneet lapsille, mihin niitä lasten osia tarvitaan. Ja viimeinen kohtaus, jossa heidät nähdään on, kun noita kääntyy heidän puoleen, ei saa sanoa Kirjaimellisesti imee verta vuohen tissistä. Joo, kyllä. Mutta Mikä muuten... Siis monet asiat tässä leffassa. Puhutaan noidasta. Noitahan on hahmo. Joo. Eiks niin? Se on. Tai ehkä useampikin noita. Mutta ainakin tämä yksi noita. Ja nämä noituuskäsitykset, mitä näillä perheenjäsenillä on, kun ne puhuu
siitä, että ei vittu, tää homma alkaa kusee, meidät on kirottu, Jumala on hylännyt meidät ja noita on käynyt meidän kimppuun, itse saatana on täällä. Niin nämä oli ihan historiallisia. Jengi on oikeasti kelannut näitä keloja ja käsitellyt näitä ja freimannut mielessään, että noita on tällainen. Mutta tässä on niinku kiehtovaa se, että tuossa leffassa niin tämä isä, joka on selvästi se niinku kiihkouskon lähde, niin viimeiseen saakka kieltää minkään noidan olemassaolon. Se ei niinku usko. Eikä se äitikään itse asiassa lähde siihen noita uskomukseen, vaikka siihen on niinku suoraan sanottu, että täällä on noita. Vaan sekin niinku enemmän syyttää omaa uskonpuutettaan. Kyllä. Ja miehensä ylpeyttä ja ties mitä kaikkea. Et se on niinku jännä, koska sitten taas sehän olisi ollut se helppo tie. Jep. Eli no vittu, ei meillä ole mitään vastuuta. Me ollaan täysin syyttömiä. Täällä on jumalauta noita. Ei se, että me ei vahdita meidän lapsia, niin niitä kuolee tänne mettäreunaan, vaan se on se noita. Jep. Joka on siis tänä päivänäkin varmaan käytössä. Joo, Tekosyitä löytyy tragedioihin nopeammin kuin niitä oikeita syitä. Mutta se, niin kuin, mitä katsoja näkee ja mitä nämä hahmot näkee, niin on niin kuin jännästi duunattu. Että ne sotii keskenään. Siellä on noita, mutta te ette näe sitä. Noita Monster of the Week, samalla lailla kuin elokuvassa Alien, Joo. jossa alienia näytettiin itse asiassa aika vähän. Joo. Niin noitaa vaan näytetään niin kuin parilta vilaukselta. Me nähdään, että sillä on niin kuin köyry selkää alussa. Ryppynen pylly näkyy ryppynen monta kertaa. perse näkyy kyllä. Ja selkeää on, että tämä on semmoinen karikatyyrinen, käkättävä, väkäleukainen harmaa takkunen tukka. Ja niin oikein, se on Matami-mimmi-tyyppinen niin kuin karikatyyrinoita. Joo. Ja alasti, siis, koska mikähän ei puritaanille tietysti ole kauheampaa kuin alaston ihminen. Jep. Ja mä diikkasin tästä monster designista. Joo. Tää on niinku... Se on varsinkin nämä, mitä nämä kaksoset näkee viimeisinä hetkinä, niin se on niinku selvästi ihminen, mutta se ei ole aivan ihmisen muotoinen. Siinä on sitä muotoa rikottu ja siinä on semmoista niinku epäluonnollisuutta luotu todennäköisesti. Intuition vastaisuutta. Joo, että ehkä niinku... joku proteesien myötä, jota mä en tiedä, onko se nukke vai onko se näyttelijä, jolla on maskerattu vai onko se joku, joka on vääntäytynyt. Mutta muutenkin siis tää on jännä, siis tässähän ei gorea leffassa ei oo. Ei, no siis okei, me nähdään kun noita lähestyy vauvaa puukon kanssa ja seuraava otos sitä on ei sellaista näytetä. niinku Lähemmäksi päästään siinä, kun Thomasin tappaa äitinsä siinä lopussa, viiltää veitsellä hengiltä. Niin siinä roiskuu verta. Muuten tässä ei niin kuin sinänsä näy. Se implikoidaan valtavan monta kertaa väkivaltaa ja tapahtuu asioita, jotka saattaa saada katsojat voimaan pahoin. Mutta niin kuin varsinaisesti semmoista aikaisemmista jaksoista tuttua lateksipelleilyä ei leffassa ei ole ollenkaan. Toki elokuvassa vilahtaa myös itse saatana tai Black Phillip. Ja hänestä näkyy ihmisen jalka ja vuohen jalka. Sitten hänen silkkihansikoitu kätensä ja vähän sitä niin kuin kasvojen fiiniä. Oliko sillä joku upea hattu vielä päässä tai jotain? Jotain tällaista, joo. Ja silloin tasan niin kuin pari replaa. Ja ääninäyttelijä vetää roolin kotiin. Sitä ASMR-matskua. Se yksi otos, kun Black Phillip on ruudulla, niin mä voisin vaan katsoa sitä pornon sijaan. Ja niin kuin käydä sellaista jotain ASMR-hypnoosia, missä saatana tulee kysyä, että mitäs muuta sä haluisit. Kirjoita vaan nimi kirjaan tähän. Mut kun mä en osaa kirjoittaa. Ei se mitään, mä ohjaan sun kättä. Ja sit. Joo, ja siis tähän päättyy siis tarina. Siis mä sanoisin, että tässä on onnellinen niin loppu. onkin. Kun me otetaan, jos me katsotaan, tarinallisesti, tarina alkaa perheessä. TLDR-versio on käytännössä se, että perhe muuttaa keskelle metsää, kaikki menee metsään, yritetään etsiä syyllisiä, oikeat syyllistä ei löydy, ja se, jota syytetään koko ajan, ottaa loppupeleissä sen roolin ja hyväksyy itsensä sellaisenaan. Eli nopeasti se lopetus, niin siis Thomasin myy sielunsa saatanalle. Kyllä. Ihan konkreettisesti, siis 100% faktana myy sielunsa saatanalle.
menee metsään, löytää noitapiirin ja lentää taivaalle. Kyllä. Iloiten. Iloiten sellaista niin kuin orgastista, hyvin valaistua, niin kuin kun ollaan puhuttu kasvunäyttelystä. Tämä on... Se on itse asiassa taatusti ensimmäinen kerta koko leffassa, kun se hymyilee. About, joo. Ja se on jännä, tämä äänimaailma tässä leffassa, se on kohtalaisen niin kuin vihamielinen. Siellä on ambient ääniä, chanttäämistä, kaikkea tällaista. Pitkiä, äänettömiä, hiljaisia, niin jos ehkä jotain tulee rätinää tai ambienttia, ja sitten vaan niin ollaan siinä vitun kiusallisessa, että tämä jatkuu ja jatkuu. Ja sitten siinä lopussa, kun se nousee taivaalle, niin sinne on lisätty ääniefektien joukkoon semmoinen 80-luvun lapsien varmasti muistamaan, kun kuulet tämän äänen käännä sivua ja sitten sen keijujen bring, niin siellä kuuluu taustalla semmoinen, että se on niinku Disney-lopetus. Eli loppuhan voi tulkita loputtomiin. Kirjaimellisesti tämä voi hyvinkin olla tarinaa naisen itsenäistymisestä, mitä se on ihan konkreettisestikin. Niin, kyllä. Mutta siis se mielenkiintoinen näin mainstream-elokuvaksi on se, että siis päähenkilö myy sielunsa saatanalle ja sen elämä paranee merkittävästi. Kyllä. Toki jos tämä on leffa niin kuin perheestä, joka muuttaa skutsiin ja tämä on tragedia, niin onko lopputulos se, että 5/6 vainaa ja kotieläimet Mutta kanssa. ne oli ihan paskoja tyyppejä. Ne oli ihan paskoja, ja ne creepit kaksoiset varsinkin. Ja... Mutta ne ei ehkä kuollut. Niin, elokuvan sääntöjen mukaan, jos kuolemaa ei näytetty, niin ne ei välttämättä kuollut. Mutta tässä on jännä siis se, että vaikka tässä alussa alleviivataan sitä, että se konkreettinen noita on olemassa ja yliluonnollista on, niin täällä on pikkasen niinku kylvetty sinne tänne kanssa sellaisia elementtejä, jotka niinku periaatteessa mahdollistaisi tämän tulkitsemisen myös siinä, että ne on altistunut esimerkiksi maissista löytyvälle torajyvän sienelle, joka aiheuttaa hallusinaatioita. Mutta ne on tehty niin ovelasti, että jos sä et tiedä, mitä katsoo, niin niistä ei saa kiinni. Ja siellä on jopa, niin kuin Eggers itse myös, että se on kylvänyt sinne niin kuin feikki tämmöisiä oljenkorsia. Että just tämä, että siinä alussa näytetään sitä pilaantunutta maissia, ja siinä on niin kuin mahdollisesti sitä hallusinogeenista sientä. Mutta se ei kasva maississa. Eli se on tarkoituksella laittanut sen red herring-elementin. Että nerokas tarinallisesti just siinä, että tämä voi olla mihin vaan suuntaan. Mutta oikeasti ei. Joo. Sitten on myös niin kun ihan sellaiset luonnolliset asiat, jotka vois selittää loppuun asti. On muun muassa se, mutsi ei ole nukkunut viikkoon, kun se viettää kaikki yöt polvillaan ja rukoilee ja tunnustaa syntejään. Imettäen korppeja. Vähän siinä ehkä alkaa jossain vaiheessa todellisuuskäsitys flippaamaan. Ja sillähän on tällä äidillä se yksi kohtaus, jossa hän on yksin paholaisen kanssa. Konkreettisesti siis hallusinoi. Niin, ja se voidaan tulkita, että se niin kuin alkaa siitä, että tämä äiti nousee vuoteesta, tämä on uni. Ja sitten siellä on tuonpuoleisia elementtejä ja sitten asioita hirveitä tapahtuu ja hän kohtaa perkeleen ja hänen liittolaisensa. Ja seuraava kohtaus, aamu. Se faija nousee sängystä, se mutsi on hereillä ja silloin niitä veripisaroita. Joo, ja se näytetään, että se tapahtuu. Tämä oikeasti tapahtui näin ja sitten on vaan silleen katsoja, että se on niinku well, that just happened. tuplamaton veto. Joo, tää on trippi. Joo. Mutta se tapahtui. Oi Jeesus. Mutta teknisiltä aspekteiltaan, sä puhuit siitä jo aikaisemmin. Tämä on leikattu, siis tämä on esikoisohjaukseksi. Mä nyt en muista, että onko se Eggers itse editoinut, tuskin. Mutta on leikattu tehokkaasti, eli mitään turhaa ei näytetä ruudulla, mikä olisi usein, no kauhussa varsinkin, usein näytetään liikaa, joka vie pelottavuuden. Mutta tässä on muutamia niin kuin teknisiä seikkoja, mitkä on tässä ohjaajalle hyvin tyypillisiä sittemmin. Eli tämähän on siis kuvattu pikkasen eri kuvasuhteessa kuin perinteiset leffat. Eli tämä on siis 1,66 suhde 1, joka on siis korkeampi. Ja tämähän siis Eggersin seuraava leffa Lighthouse, niin sehän on melkein pystysuuntainen niin se kuva. Joo, on. Ja hän perusteli sitä sillä, että se halusi enemmän nimenomaan pystykuvaa. Ja se näkyy just varsinkin siellä mökissä, niin se antaa kuvan siitä tilasta paremmin, mutta se mahdollistaa myös tietynlaisten otoksen tekemisen tehokkaammin.
kun sitten taas jos se olisi rajatumpi, niin olisi laajempia kuvakulmia, mutta se ei tässä olisi ollut eduksi. Ja se toimii. Sitä ei ajattele tuon leffa-aikana ollenkaan, varsinkin kun katsoo modernilta telkkarilta, niin se melkein täsmää 16:9 kuvasuhteen kanssa, melkein Mutta sitten tässä on ihan siis älyttömän nerokas kikka, jota ei huomaa kun alitajuisesti. Ja se on se, että elokuvat pyörii millä kuvataajuudella. 500 fps. 24 fps on elokuvan pyörimisnopeus. Okay. Ja jos sä ylität sen, niin kuin esimerkiksi surullisen kuuluiset Peter Jackson ja Hobbitti kokeilut 48 fps, se alkaa näyttää väärältä, koska me ollaan totuttu toiseen. Ja se näyttää nopeasti halvemmalta, vaikka siis se on jännä. Tässä leffassa kaikki on normisti 24 fps, paitsi kun on yliluonnollista tapahtumaa ruudulla, niin on 27 fps. Se on pikkasen nopeampi. Joo. Ja sä et tiedosta, se on niin pieni se ero, että sitä ei käytännössä kukaan havaitse, mutta sä alitajuisesti tiedät, että tässä on jotain pikkasen pielessä. Yeah. Ja nyt kun ensimmäisen kerran mä oon nähnyt tämän silloin, kun tää tuli tuoreelta ulos, niin ei aavistustakaan mistään tuollaista. Nyt kun mä katoin tämän ajatuksella, tietäen tämän, niin sen siitä saa kiinni. Ja se on se myös alleviivaa sitä, että tässä tapahtuu nyt jotain outoa, ja se heti vie sut pois. Erityisen hyvin siinä sen äidin unikohtauksessa. Niin se soljuu. Se oli aivan ihana. Se oli se tuntui tuon puoleiselta, unenomainen. No niin, se tuli sieltä. Ei tää nyt silleen, nyt tapahtuu jotain. Ja katsojana, onko tämä tällaista sublimaalista, saatanallista viestintää? Mitä... No, periaatteessa. Kyllä. Meidän kuvatahjuus johtaa aina saatanan luo. Mutta näitä kokeiluja on sitten ohjaaja vienyt myöhemmin huomattavasti eteenpäin. Mutta visuaalisesti tämä näyttää tosi valmiilta. Esikoisohjaajan leffat harvoin näyttää näin hyvältä, mutta Eggersin tyyli on myös se, että se on pyrkinyt alusta saakka ympäröimään itsensä ihmisille, jotka osaa. Ja tässä tämän leffan kuvauksissa on kaikki mahdolliset elementit katastrofi jo siinä, että siellä on lapsinäyttelijöitä ja eläimiä. Ja ne on ne kaksi, joita tulisi välttää yleisesti ottaen. Ja tämän leffan kohdalla eläimet oli iso ongelma. Black Phillip erityisesti oli merkittävästi enemmän kohtauksia, mutta yllättäen pässin kouluttaminen on aika vaikeaa, koska pässit tuppaavat olemaan aika vitummaisia pässinpäitä. Itsepäisiä ja vittumaisia, mikä tarkoittaa siis, saatana ei ole vahingossa saanut pukin muotoa, koska vuohet on vähän vittumaisia. Toki Jeesus evankeliumissa jakaa lampaisiin ja vuohiin, ja vuohet on niitä pahiksi, jotka joutuu helvettiin. Miksi vuohet on pahiksi? Koska vuohet on vähän vitun pahiksi ja aggressiivisia voivat olla. On ne vittu helvetin pelottavan näköisiä. On! Ja ne haisee vahvasti. Pitää outoa ääntä. Ja niiden silmät. Ja vuohet kiipee huvikseen esimerkiksi katolle tai jollekin vierinkivelle tai Volvon katolle. Tai sit puuhun, jos ei mitään muuta löydy. Koska miksei? Ja Black Phillip oli semmonen ihan vitun iso vuohi. Täysin musta. Valtavat sarvet. Ja sit se tanssii kahdella jalalla niiden lasten kanssa. Palaan vuohiin vielä kohta enemmän esoteria-osiossa, mutta vuohikohtaukset jouduttiin käytännössä leikkaa minimiin. Kuulemma kani ja kana oli ne kaksi, jotka osas käyttäytyä kuvauspaikalla, niiden kanssa ei ollut ongelmia. Lasten kanssa oli myös. Eli Eggers on ollut aika juniori noin ohjaajan näkökannalta. Mitä se oli, 30? Jossain siellä hujakoilla. Ja koki välittömästi, että hänellä ei ole kokemusta, ei ole omia lapsia, tai ei ollut ainakaan vielä silloin, ja ei kokemusta lasten ohjaamisesta. Niin tämä isän Willin näyttelijä Ralph Ineson, joka on siis kokenut teatteriohjaaja, niin sai luvan sitten, tai valtuutuksen. Eli hän otti, varsinkin nämä kohtaukset, missä hän on Calebin kanssa, niin oli vaikea, Eggersillä oli vaikeuksia löytää lapselle sitä motivaatio ja intonaatio niihin kohtauksiin, varsinkin siihen vanhan englannin kieleen. Ja Ineson oli sitten välittömästi löytänyt urheilutermeistä
koska Joo. tämä Skidi oli ilmeisesti, olisiko ollut futista harrastanut tai jotain. Okei. Se oli sitä kautta niin kuin, saanut heti prepattua sen vauhtiin, ja se poikahan vetää ihan tajuttoman hyvin. Niin vetää. Missään välissä et kuvittelekaan, että se olisi mitään muuta kuin aikalaiskeskustelija. Mutta se otti ohjat, ja tämä on niin kuin hyvä johtaja tämmöisessä projektissa ei välttämättä ole se, joka osaa kaiken, vaan se on se, joka osaa etsiä ne, jotka osaa kaiken. Ja tässä niin kuin kulminoituu hyvin se niin kuin yhteistyö, että tämä niin kuin leffa on tosi kokonaisvaltaisesti onnistunut. Tässä ei oikeastaan ole mitään hirveän heikkoja osapuolia. Mutta siinä niin kuin elokuvan tekemisestä, mennäänkö me sitten tähän niin kuin päivän pihviin, eli satanistiseen näkökulmaan. Eli leffa on ihan hirvittävän pakattu täyteen kaikkea kuvastoa. Niin kuin ammentaa siis... Mä oon nähnyt kerran, ja nyt mä löysin tästä niin kuin 200 miljoonaa uutta asiaa, jota mä koskaan ajatellutkaan, ja niitä on varmaan vielä niin kuin aarrearkuittain löydettävissä. Mutta ennen kuin mä unohdan niitä tuohon vuohiin palatakseni, niin mä löysin semmoisen nippelitiedon, mikä itse asiassa liittyy, mikä siis Eggers oli itse kaivannut, niin vuohet, niin baskien termi akilarre, joka on siis tarkoittanut noitapiiriä aikoinaan, niin kääntyy suoraan siis vuohien niityksi, joka on siis luo tämmöisen niin kuin sillan vuohien ja saatanan ja niin kuin tämän leffan ympärille. Tätä mä en tiennyt itse, mutta Aquilare on siis myös toi kuuluisa taiteilija teki nämä mustat kaudet. Nyt en muista nimeä, jos tämä Blackface? Titaani syö lapsensa kuuluisa. Joo, Goya. Niin sillä on... Onko Goya juustoa? Ei, Francisco Goya. Joo, okay. Niin Goyalla on siis... Gouda on juustoa. Joo, mutta Goyalla on siis taideteos, joka on siis Aquilare de jotain, en osaa espanjaa niin hyvin, että muistaisin, mutta se on myös siis vuohien niitty, jossa on Noitien siis... sapatti ja juurikin näin. Ja se on Espanjassa suoraan kanssa sit baskeelta kääntynyt. Niin ne vuohet liittyy noitiin tätä kautta myös, että se ei ole pelkästään saatanan symboli, mikä oli mun mielestä hauska nippelihomma. Mutta uskontoahan tässä käsitellään. Siis kaiken keskiössä on uskonnollinen kauhuleffa. Eli jos on sellaista uskonnollista traumaa taustalla, niin kannattaa katsoa tämä leffa, koska pääsee pelkäämään, että vittu, nyt tulee tuomiopäivä. Tai ehkä tämä toimii jonkunlaisena niin kuin, katarsiksena myös. Mutta siinä on siis visuaalista symboliikkaa, sanallista symboliikkaa. Konkreettisesti tämä on uskojen koettelemus, tämä tarina, joka siis hävitään tai voitetaan. Saatana pelastaa. mutta mä diggasin tässä just nyt tällä kerralla, mä huomasin nämä hiukset, mitä mä en ollut koskaan ennen ajatellut. Mut kerro, siis puritaaneilla naisväellä sidotut hiukset ilmeisesti oli... Ajattele Suomen körttejä. Eli nyt ollaan hyvin, sukupuoliroolit on selkeät ja ulkoasu on hillitty, niin kuin köyhyys katsotaan eduksi, pieni kurjuus kuuluu tähän asiaan. Hiukset on todellakin sidottuna eikä tanssiaskelia ole koskaan otettu. Ja yleensä verhottu piiloon alle, joo. Varsinkin jos on niin kuin vastakkaisen sukupuolen edustajia paikalla tai jos ollaan kirkkoon menossa. Onko se on niin kuin hijabiin näihin niin kuin verrattavissa? On aivan suoraan, joo, kyllä. Ja leffahan alkaa, niin Thomasinilla on hiukset sidottu, kaikilla on hiukset sidottu. Leffa jatkuu, ne on siellä pöndellä, niin Thomasinin hiuksista alkaa karkaa sellaisia, niin kuin jos sulla on ikinä pitkät hiukset ollut. Joo, pikkuhiljaa. Tosissaan silläkin on se päähine. Joo. Ja sitten alkaa harittaa. Ja jossain vaiheessa alkaa niinku läski tummuu ja sitten se hattukin lentää jonnekin. Mutta ne hiukset pysyy kasassa. Kunnes. Toisin kuin äidillänsä. Se mutsillahan oli kans joo, mutta siis se äiti, sehän hairahtuu ensin. Mm-hmm. Eli se näkee tämän hallusinaation. Ja se oli se, missä niinku mulla tuli tää, että ahaa, että toihan on. Eli se vetää tukan auki. Aivan ja auki. Rietas pitkätukkainen valtoimenaan tuulessa huljuva tukka. Kyllä. Ja Thomasinilla viimeisessä kohtauksessa, kun se menee noita piiriin, se tukka heiluu tuulessa. Ja itse asiassa täällä noidalla metsässä tukka niin kuin
tää kaikilla noilla, niitähän on siis Niin, kyllä. Joo. Ja no, minä en ala sinulle feministiteoriaa kertomaan, mutta hirveän vaarallinen. Tule sinä toki tonne alas kommentteihin kertomaan tätä, varmasti tiedät asiasta. Hyvin niin kuin arkkityypillinen tällainen paha nainen, kelvoton nainen, huono nainen. Hänellä on hiukset vapaana ja ne heiluu tuulessa ja hän käy... No siis jollain tavalla ehkä seksuaalisesti vapautunut. Kyllä. Ja sehän on vaarallinen. Se on yhteiskunnallinen riski. Siinä on koko meidän kristillisen, länsimaisen, yhteiskuntakelvollisen, patriarkaattisen, perhekeskeisen pilari katkeaa. Ja varmasti myös jonkinlainen hysteria todettavissa lääkärin toimesta. Kyllä, ja kohtuhan siellä lähtee sitten vaeltamaan. Mutta niin tämän tyyppisiä elementtejä. Siellä on muita. Aikaisemmin tämä äiti mainitsee tyttärensä tulleen naiseksi. Kyllä. Saaneen veren. Ja sitten se konkreettisesti Thomasin siis tosissaan tappaa äitinsä viiltäen veitsellä ehkä kurkun auki. Joo. Ja saa neitsellisten vaatteidensa päälle sen veriroiskeen, joka on myös se, että se vihdoin vapautuu. Siitä tulee se aidosti se nainen siinä vaiheessa, mikä on niinku ihanan suoraan niinku kasvoille heitetty silleen, että kattokaa, että nämä on menkat. Että näin. Kyllä. Että ei tää ole mitään piiloteltu. Ihan vitun nerokas niinku temppu. Mikä on myös Raamatussahan, kun syntiin lankeaminen tapahtuu, ja Aatami saa rangaistuksensa ja Eeva saa rangaistuksensa, niin valitan, jos olet kristitty ja menstruoit, niin se johtuu siitä, että kaukainen iso äitisi puri hedelmää. Niin, se on perisynnin merkki. Kyllä. No niin, ja niin kun, se tarkoittaa vaan sitä, että sinä olet saatanan paska. Ja syntinen. Ja itse asiassa niitä perisynnin merkkejähän tässä oli myös omenan muodossa muun muassa. Oli. Hei, puhutaan hetki omenasta ja Calebista. Joo. Okei. Viimeis kun puhuttiin Calebista, se jäi sinne metsään. Caleb on siis tämä toinen perheen toisiksi vanhin, eli 10-12 poika. Ja se jäi sinne metsään. Myöhemmin se tulee metsästä. Sataa. Caleb on alasti, aivan vittu tiloissa, haavoilla, sekasin ja possessoitunut. Eli se, mitä tässä kuvataan, on se, että Caleb kärsii riivauksesta. Ja ensimmäisiä hoitokeinoja, niin lähettekö sairaalaan käymään sieltä? Ei, kun te olette vittu landella parin päivän kävelyn päässä yhtään mistään, ja teidän hevonen on just niin kuin ripustettu johonkin oksannaruun. Ja siis isä ehdottaa tätä lääkäriä. Joo. Et se ei vieläkään siis siinä vaiheessa. Ei kun lähdetään hakemaan apua. Muut perheenjäsenet on jo, että se on siis vitun noita, se on se saatana, mutta isä on, ei kun lääkäri on tässä. Ja tämä on yliluonnollinen, niin kun, koska on kauhuleffa. Mutta on uskottu siihen, että noita voi olla aktuaalisesti läsnä ja esimerkiksi istua uhrinsa rinnan päällä ja kuristaa tätä ja pakottaa sen niin kun leuat yhteen, asia, joka me nähtiin siinä, niitä oli pakko molemmat niin kuin toteutuu. Ja raapia ja polttaa ja syödä ja raadella ja whole nine yard. Ja tämä oli hyvin niin kuin, tätä oli Jenkkilässä silloin niin kuin, tämä käsitys noituudesta. Näin noidat toimii, näin possessio toimii. Ja perhe yrittää parhaansa eksorsoida. No ei heissä kukaan vittu mikään eksorsisti ole. Ne on kiihkouskovaisia, joten ne alkaa rukoilemaan. Ja Caleb, näyttelijä, vetää tässä vaiheessa Shekin kotiin, koska tämä oli niin kuin upea. Ne niin kuin, se hikoilee ja se kääntyy possessoidusta niin kuin hurmioon. Kyllä. Ja niin kuin saavuttaa niin kuin sen hurmostilan, jossa kokee konkreettisesti Jumalan valon. Ja se on niin kuin semmoinen, kun harvoin näkee ruudulla noin puhdasta suoritusta. Ja tässä on niin kuin, mitkä tekee tästä kiusallisia on, että meidän täytyy muistaa, että tämä on edelleen 10-12-vuotias alaston poika, joka niin kuin huohottaa aistillisesti ja mä en tiedä, pistikö sä huomioon, mutta sen niin kuin kuvaukset taivaasta oli, että oi Jeesus, tule ja peitä minut huultesi suudelmiin, nosta minut syliisi ja nyt mä kuolen.
Jep. Oh, Ja shit, totta kai man. samaan aikaan nämä kaksoskersat pyörittää päitään ympäri. Ei voi auttaa, koska saatana on ne vienyt jo muualle. Mutta, eli siinä on kohtaus, jossa ne tekee rukousringin, Joo, ne rukouspiirin. rukoilee kuolevan Ja ympärillä. ne tosissaan ne kaksoset ei voi liittyä, koska noidat ja saatana on vienyt heidän kyvyn lausua rukouksia. Mikä taas niinku vaan niinku näyttää se, että nämä on ihan vitun paskoja kersoja. Ja kaikki alkaa olla tässä se niinku... Tai siis ihan niinku helvetin metallimuksuja. Kaikki hahmot on ihan vitun stressireaktion kohdalla. Caleb kuolee ja sen mutsin seuraava homma, no sit mä alan peseä tätä ruumista, että vittu taas mennään hohojaa. Faija lähtee vetää Thomasin ja turpaa, että hei mä kuulin, että sä oot noita, nytpä kerro totuuden. Ja sit siellä on konflikteja, kun Thomasin alkaa silleen, että Faija, haluatko sä kuulla mitä mieltä mä oikeesti oon siitä, miten tää on mennyt? Vittu sä et osaa mitään. Ja sit tulee se niin kuin, kunnes, nyt pää kiinni. Kiitti Faija tästä. Jep. Sun broiden. Kiva, että sä rauhoitit mut mun pikkuveljen kuoleman jälkeen kertomaan mulle siitä, miten mä ehkä joudun helvettiin kaikesta riippumatta. Mutta Thomasin alkaa syyttää kaksosia saatanan palvonnasta, saatanan palvoja, ei kun siis kaksoset syyttävät Thomasin ja noituudesta ja Faija on vähän vitun kireenä ja nyt lähdetään sitä niinku... Mikä se elokuva on? Stanley Kubrickin, missä on tää... Hohto. Ja Faija on silleen, että tuokaa mulle Bill Hook. Nainen, tuo mulle, ja se on, mä haluan sanoa tuhkaraudaksi, mutta siis se millä tökitään tulipesää. Rautainen tökkimistikku. Tökkimistikku. Tuoppa vaimo se minulle. Minäpä otan selvää, saako nämä lapset täällä ääntä pidettyä. Ja niinku, koht mennään. Ja sitten lapset eivät olleetkaan ihan niin possessoituneita, vaan olivat kiinnostuneita diskurssista. Kun Faija on vähän silleen, että nyt lähtee. Vitua perä, mä hakkaan sut kallon sisään. Katsotaan löytyykö se saatana sieltä. Hard cut. Käytännön niin kuin lastenhoitometodeihin. Te ette osaa käyttäytyä. Caleb on kuollut, mä menen kaivaa sille hautaa. Sinä ja sinä vuohikarsinaan nyt. Ja mä naulaan sen niin kuin oven kiinni. Katsotaan aamulla mitä tulee. Ja mitä sen jälkeen tehdään? No hakataan niitä vittu halkoja. Ja siis siinä Faijassa se siis ylpeys. Fajan. Sehän siis kyllä. ne klapithan niinku symboloi sitä. Että se niinku kokee osaavansa ja se on olevinaan enemmän kuin on. Ja se mitä se osaa ne klapit hyvin, niin se siis isän kohtalohan on sitten se, että Black Phillip vuohi puskee hänet hengiltä. Ja sitä klapikasaa vasten ja sitten klapit kaatuu hänen päälle ja se oli sen miehen tarina. Kuolee omien kättensä töiden tai jälkien alle. Ihan konkreettisesti. Ja hänen viimeinen tekonsahan oli, se oli saanut hittiä siltä Black Phillipiltä. Sitten se ottaa sen kirveen, nousee pystyyn ja sitten se pudottaa sen kirveen. Mutta mitä se sun mielestä tarkoitti? Uhmasko se saatanaa? Vai alistuiko se kohtaloon? Vai niinku just, että alistuiko se niinku saatanalle vai Jumalalle? Mä väittäisin, mun tulkinta on, että tämä Faija antautui Jumalan tuomiovallan eteen ja saatanalle annettiin vapaus tuhota hänen ruumiinsa. Oliko sen, niin kuin, minkälainen kohtalo hänellä oli sitten viimeisellä tuomiolla, niin sitä me ei tiedetä, mutta me tiedetään, että se nyt ei jaksanut enää panna. Se oli murtunut mies, se oli semmoinen vittu. Kaikki oli mänty. Tää on niin, ei tässä enää mitään. Mutta sitten tässä on muita paljon. Mä en ihan ekoilla kerroilla ainakaan saanut kiinni, mutta tässä käytetään sitä jänistä paljon. Ja sillä on ilmeisesti aika iso merkitys. Mä tunnen lähinnä Suomen eläintarinoista. Mä näin jossa jäniksellä on aina rooli, mutta Joo. Yksi aamu, kun mä lähdin duuniin, niin sellaisessa niin kuin utuisessa aamuyössä yhtäkkiä tien viereltä nousi semmoinen aivan valtava eläin, niin kuin valehtelematta kirahvin kokoinen.
Ja sitten se lähti loikkimaan sinne metsään ja mä tajusin, että se oli jänis. Jänikset on ihan vitun kuumottomia, tollaset niinku, tollaset. Siis iso jänikset. rusakkohan on helvetin iso. On. Se pitää todella infernaalista ääntä myös. Kyllä. Ja ne on assosioitu hyvin vahvasti noitien eläinhahmoisiin demonisiin apuhenkiin, eli familiaareihin, joita noita esimerkiksi Suomen kansanuskossa on uskottu, että noita lähettää kissan tai jäniksen muodossa familiaarin repimään naapurin lehmän utareita. Ja tämä utareiden repiminen nähtiin elokuvassa se- paitsi vuohelle, niin myös tämän äidin kohtalo Korppi. Joo. Eli tässä on näitä eläinhahmoja. Meillä on korppi, joka siellä kulkee. Meillä on puhetta sudesta. Meillä on jänis ja meillä on vuohi. Ja jänis on vain yksi tämmöinen, niin kuin, mikä edustaa paholaisen läsnäoloa tässä, noidan läsnäoloa tai noitaa itsessään, koska noita pystyy myös ottamaan niin kuin, jäniksen muodon. Ja tämä jänis myös johdattelee Calebin sinne siellä metsässä noidan kämpälle. Ja kun ensi kertaa nähdään jänis ruudulla, niin faija ottaa sen 2-metrisen kikkelilaukimensa ja koittaa tähdätä ja siitä ei tule mitään. Ja jänis karkaa. Caleb viimeisillä hetkillään, kun se hallusinoi visioitaan tai on riivatussa tilassa, niin sehän huutaa sillä, että ottakaa kirves ja lyökää tätä muijaa päähän. Ja se luettelee niitä niin kuin, se on sammakkona kulkee ja mustana koirana. Ja, Sammakko, korppi, koira, jotain. joo, ja se luettelee hyvin yleisiä niin kuin, noituuteen, noitiin assosioituja eläimiä. Tämä on ihan vitun siistiä. Ja jos, niin. Mikä jäniksestä tekee, minkä takia jänis? Se on jotenkin, niin kuin, ne on kuumottavia joo. Mutta mikä se symboliikka siinä on? Liittyykö tämä siinä pääsiäispupuun jotenkin? Tämä on mulle ihan Joo, täysin vielä. pääsiäinen, jänikset, pakanalliset perinteet, se on. Eli siis siellä on negatiivinen assosiaatio sen kautta. Mutta olethan sinä toki Raamattusi lukenut. Totta kai. Nimittäin Viimeksi. Deuteronomissa on kohta, jossa luetellaan luomakunnan saastaisia eläimiä. Ja jos sillä on esimerkiksi tällainen Huulihalkio. huulihalkio tai jos se märehtii ruokaa tietyllä tavalla, asioita, mitkä jänikset tekee määrittelyn mukaan saastaisiksi eläimiksi. Ja jänistähän ei siksi käsittääkseni Mooseksen lain mukaan voi syödä ja säilyttää rituaalistista puhtautta. Eli ei ole kosher. Se ei ole kosher. Okay. Mä en tiedä, onko se halal. Sen mä tiedän, että se ei ole vegaaninen. Todennäköisesti ei ole. Ja Okei, mutta siinä on niinku hyvin paljon painoarvoa on. moneen suuntaan. Ja siis biologisesti jänikset lisääntyy kuin vittu jänikset keväällä. Se seksiaspekti sit Niin. siinäkin tavallaan. Tässä on useampi näitä niinku keskeisiä kuolemansyntejä. Kuka niinku, isä on ylpeä, sen poika on kiimainen, himo. Sitten siellä on vihaa sen mutsi esimerkiksi. Ja siis uskon menettäminen. Niin. Joo. Ja sitten... Niin. Punainen väri on siellä aina mukana, kun saatana kulkee. Tai se noita kulkee. Ja menee vähän sille, että missä kulkee saatana, mikä on saatanan voimaa ja mikä on noidan voimaa. Ja... Joo. Tuossahan siis leffassahan nimestä lähtien on niin kuin mielenkiintoinen paino. Tämähän ei ole siis, elokuvan nimihän ei ole Witch, vaan se on The Witch. Joo, se on se vanha kirjoitusasu. Ja se on vanha kirjoitusasu, mutta se ilmeisesti myös leffaan valikoitu sen takia, että tohon aikaa oli, tuossa näkyy leffassa yhdessä kohdassa ainakin, niin oven pielessä on kirjaimet V ja V, joka on siis ollut Virgo Virginum, joka on siis ollut noitien niin kuin karkottamiseen käytetty tämmöinen sigil ilmeisesti. Joo, okei. Niin se Suojaava symboli. VV tulee myös siitä, ei niinkään Ville Valosta. Minä luulin, että siellä olisi
Join me in death. Razorblade romance. Mutta tuossa on siis jännä se, että noita on kristitty stereotyyppinoita. Sehän ei ole niinkään vaikka kansanuskoinen noita tai niin kuin toisen uskonnon edustaja, vaan tämä on, niin kuin aika pitkälti semmoinen, miten Heinrich Kramerin Noitavasarassa on kuvattu. Eli noita ei niinkään ole luonnon kansan eri uskonnon edustaja, vaan se on vaan vastavoima kristitylle. Kyllä. Tässä. Et se on symbolinen noita ja konkreettinen noita. Mutta se on niinku sinänsä jännä tulkinta, että niinku nimenomaan niitä, niinku aikaisemmin puhuttiin jo, niin noitia on pyritty hävittämään, koska ne on sen uskonnon leviämisen tiellä. Mutta tässä ne on vaan ja ainoastaan se vastavoima, mikä on niinku kiehtova. Et se, siinä loppukohtauksessa, niin missä on tämä noita-piiri, onko se noita-ympyrä, niin ne tosissaan puhuu Eenokin kieltä. Ja sä valistit mua siitä, että se on tämmöinen fiktiivinen... Minä annoin oman mielipiteeni aiheesta, se ei johon ole siis ihmisillä kieli, on mitä vahvoja, mutta Eenokin kieli ei kirjaimellisesti ole tullut enkeleiltä ihmisille. Niin, Tämän se ei kerran siis ole kieli, jota on puhuttu jossain muinaisessa kulttuurissa niinkään, vaan se on kieli, jonka väitetään tulleen enkeleistä. Se on seremoniallinen joka kieli. niinku kans sitoo sen siihen, nämä noidat siihen kristilliseen perinteeseen. Joka siis ei niinku tavallaan kävisi noidalle järkeen. Mutta tämä on niinku konstruktoitu niin, että se on nimenomaan se velhonainen, joka ei salli elää. Mut sitten kuitenkin se oli se, niinku se parempi puoli, joka puoleen kääntyy. Kyllä. Mutta noita vainot tähän aikaan oli tätä. Joo, ne oli... Niin, Myöhemmin ne oli ei aiemmin. Niin, myöhemmin ne oli jotain muuta ja ennen kaikkea tätä ennen ne tosissaan, niin kuin aiemmin jo sivuttiin, niin Euroopassa oli aika rankkoja, mutta valitettava totuus on se, että noita vainothan ei siis ole ohi. Ei. Edes niin kuin nykyisessä maailmassa, eli niitä noituutta käytetään edelleen sorron niin kuin välineenä, varsinkin käsittääkseni Pohjois-Afrikassa, ihan arkipäivää jossain kolkissa, että saatetaan aina silloin tällöin länsimaihinkin uutiskynnyksen ylittää. Ja tämä, mikä se on alkuperäinen nimi, Heinrich Kramerin Noitavasara on Maleficarum. Malleus Maleficarum. Joo, eli siis Noitavasara. Niin Kyllä. on sen kaiken keskiössä. Haluatko sä kertoa vähän Joo. siitä teoksena, koska se on Mä aloitan kertomalla... kiehtova historiallisesti, mutta myös tämän leffan kontekstissa. Aloitan kertomalla, että tämä kaveri ei ollut... Hänellä oli kiusallisia kohtaamisia naisten kanssa, kun turns out naiset eivät hänestä niin välittäneet, vaikka hän olisi hirveästi ollut asiasta kiinnostunut. Ja muutaman tällaisen raskaan rakkauden torjumistilanteen jälkeen hän alkoi kirjoittaa, miten kaikki naiset on huoria ja ne pitäisi polttaa ja systemaalisesti teurastaa, koska ne muun muassa varastaa hyvien miesten peniksiä ja piilottaa niitä puihin ja ne elää vaan. Ja sitten vielä... Tämä Malleus Maleficarum on ihan oikeasti niin tällaista incel Niin, siis tämä on manifesti. Että vuodet on vierinyt noin 600 eteenpäin. Never stop the madness. Jep. Ja Malleus Maleficarum ei niinkään ollut kiinnostunut selvittämään totuutta, vaan se oli laadittu oppaaksi noidan metsästäjille, millä keinoilla saadaan noitia haalittua kasaan, kuulusteltua, kidutettua ja pakotettua tunnustuksia, tai huijattuja tunnustuksia, ihan sama kunhan naisia palaa. Ja siis sehän ei ole siis teoriaa, vaan siis eikö täällä ihan niin kuin konkreettisia ohjeita esim. Kidutusmetodeihin? On, kyllä. Tämä on yksi niin kuin kirjallisuushistorian latautuneimpia teoksia, Raamatun, Koranin, Mein Kampfin. Marx kirjoitti varmasti jotain, mikä on hirveästi tappanut ihmisiä. Näin mulle on kerrottu. Mutta siinä missä monilla muilla kiistellyillä tai ehkä monisyisillä kirjoilla niin on muitakin merittejä, niin tämä on siis konkreettisesti tappamisopas. Eli se on hyvin helvetin synkkää tavaraa. Ja
parissa sadassa vuodessa, mitä on Malleus Maleficarum ehtinyt olla maailmassa, niin ihmiset ovat sukupolvi sukupolvelta osanneet lisätä uusia innovaatioita ja hyödyntää uusia CIA:n kovennettuja kuulustelumetodeja ja mitä näitä on. Maailma menee, noitia löytyy. Noitia löytyy aina. Kunhan niitä vaan osaa On. etsiä. Mutta tämä on myös tehnyt sitten niin kuin kiehtovan tällaisen noituudesta, noidista ja saatanasta on tullut vastapuolen symboli. Ja esimerkiksi feministiliikkeissä Wicca on hyvin niin kuin sekoittunut siihen. Noituus on feminismiä. Mä sanoisin, että satanismi on niin kuin aina feminististä. Samalla tavalla kuin satanismiin sisäänleivottu on sellaiset asiat kuin ehkä niin kuin siemen anarkismia, niin siellä on feminismiä ja siellä on niin kuin queer-teoriaa ja mitä saatana kirjaimellisesti tarjoaa tälle Thomasinille? Matkailua. Joo. Voita. Tämä olisi riittänyt minulle. Kyllä. Antakaa voita. Myös niin kuin silleen asiat, jotka... Mihin mä laitan mun nimen? Vittu, voita. Pidätkö voista? Haluaisitko nätin mekon ja nähdä vähän maailmaa? Olisitko mieli hyvää? Jep. Jep. No tuota. Vittu ihan paska diili, että tässä nyt on pari kuukautta kärsitty keskellä vitun peltoa, jossa yhtään mitään muut kuin kuolemaa ja paskaa oloa, mutta jos nyt hetken harkitsen, niin... Jospa. Ja että liitto paholaisen kanssa. Tässä tilanteessa. No jospa minä yhden. Oletko nähnyt elokuvaa Witchfinder General? Joo. Vincent Pricein tähdittämä. Kyllä, voidaan katsoa se joskus. Mä en ole sitä nähnyt ihan hetkeen, mutta se olisi ehkä hyvä jatkoaiheena tälle keskustelulle. Kyllä. Mutta Hammerin ihan, muistaakseni on Hammerin tuotanto. En minä. No joo. Mutta siinähän noita vasara paukkuu. Mm-hmm. Mutta mitäs vielä? Elokuva, mestariteos. Ihan siis 5/5 mun mielestä jokaisen, joka on kiinnostunut noituuden historiasta, paholaiskuvastosta, kansanuskosta, ihmiset, jotka tykkää kauneudesta ja taiteesta ja jolla on ylevä, kirkkaasti palava sielun liekki siellä sydämessään. Kyllä mä suosittelen tätä leffaa. Mä suosittelen kanssa, että mä tossa aikaisemmin sun kanssa kävin keskustelua siitä, että mä en ehkä tätä vielä nosta mestariteoksi. Tämä on erinomainen leffa ja niin kuin mieleenpainuva, varsinkin esikoisohjauksena niin kuin merkittävät meritit, mutta Eggersin seuraava elokuva Lighthouse on ehdoton mestariteos. Kyllä. Sitä en kiistä. Tää on... Siitä meidän pitää puhua joskus toiste, koska mulla on Lighthouse samalta ohjaajalta, jossa on 2 näyttelijää. Loputon määrä pieruja. Ei, ketkä nämä näyttelijät oli? Willem Dafoe ja Robert Pattinson. Kyllä. Ja leffan teemat on homoseksuaalinen angsti, miesaggressio, Viina. Vitullinen määrä viinaa Ja pierut. piereskelu ja hyvin miehekästä toimia. Tapahtumat sijoittuu tällaiseen falliseen torniin, Meinaatko, jonka... jättimäinen kivinen kikkeli symboloi jotain tässäkin? Joo, mutta mä dikkaan tästä siitäkin leffasta. No niin, Mä näytin, siitäkin, niin siinä on jotain sellaista samaistumispiirteitä. Jotain. Mutta siis ehdottomasti siis Witch on pakko suositella. Siis ihan siis huippupätkä. Mutta vasta niin kuin jälkeen tullut elokuva asettaa sen alemmas, koska se on niin paljon vielä parempi. Mutta tämä on siis loistava. Mestariteokselle mä varaan sijaa niin kuin ihan sieltä kärjestä. Loistavat leffat, tää on heti siinä niin kuin bubbling under, mutta niin kuin ehdottoman hyvä leffa. Ja suosittelen kanssa. Onko meillä vielä jotain sanottavaa aiheesta? TST:lle kiitoksia siitä, että markkinoivat tätä elokuvaa. Oli mukana levityksessä. Eli jos nyt joku tätä katsova ei tiedä, mikä TST on, niin... TST on The Satanic Temple, joka on perustettu 2013, jota... Mä meinaan sanoa, että jota johtaa Jared Leto, mutta se taisi olla eri jätkä.
Mutta TST tosissaan järjesti erityisnäytöksiä, jossa tätä leffaa näytettiin, ja he markkinoi tätä myös niin kuin tämmöisen sissimarkkinan kampanjana, että leffa olisi Aika pienen budjetin pätkä aika niche aiheesta, niin olisi ehkä jäänyt vähän vähemmälle huomiolle, mutta he edesauttoi siinä, että leffa ikään kuin loi läpi, että siitä ehdottomasti meritit sinne heille. Saalemiin. Salemiin. niin, heidän johtoportaaseen. Siellä on, Saalemista löytyy ihan oikea Merks-kauppa, jos joskus haluaa saatanallista swagia ja kokee, että se niin kuin, kapitalismi mahdollistaa uudenlaisia uskonnollisia kokemuksia, niin pyhiinvaellus Saalemiin ja Merk-shoppiin Satanic Templein. Meillä on hieno loppuosio, jota on pelkkää äänten piippaa. Hyvä. Nahkaklappi, lopetetaan tähän. Yes, kiitos. Moi. Ja mä dikkaan siitä, miten tässä on näitä guotteja, jotka on vaan ihan vitun pro-Satan. Black Phillip tells me I can do what I want. Joo.